Hirmu täällä ja hyvää joulua. Ei kai siinä sen enempää. Ja näin ollen ensimmäistä kertaa mä taidanpa juhlistaa joulua NHL 16 Back Openingilla. Tässä on mulla näkyy tuolla, että tuolla on 200 rapiat rahnaa, mutta en mä sitä kaikkea sieltä käytä. Mä ajattelin avata näitä 17 kappaletta, näitä 8750 ja sitten yksi tämmönen 25 tonnin paketti, koska ei tässä muuta. Ja sitten tuttuun tapaan, niin kuin kuten tällä kanavalla on tullut huomattu, että mulla ei paljon noita back openingeja oo. Ja jos on, niin ne sisältää joku semmosen kerronnallisen ajatuksen siinä. Ja mitä mä tässä ajattelin tehdä, niin ajattelin vähän kertoa omista joulusista kokemuksista. Mutta ei nyt mitenkään silleen yksityiskohtaisesti, koska avataan myöhemmin nää, että pikemminkin silleen niinku kerran vuositahdilla. Ja mä tiedän sen, että tää on typerintä mahdollista keinoa niinku ikinä pelata tätä peliä, niinku ostaa paketteja rahalla, tai siis millä tahansa rahalla. En kannusta siihen ollenkaan, mutta ei mulla oikeesti täällä nyt niinku siis mitään sen ihmeellisempää niinku väliä tällä koko hommalla, että kunhan pääsee vähän tekemään tämmöstä videota, ja mähän toivon vielä siihen päälle, että kovin moni teistä ei varmaan katso tätä videota vielä ihan jouluaattona, vaikka tää nyt tuleekin tässä, koska mullahan mä nauhoitan tätä 23. päivä tässä iltapäivällä. Ihan silleen omassa oloissani, omassa rauhassa tässä näin, kun huomenna tiedän, että huomenna on sitten kaikkea muuta tekemistä. On joulusauna ja joulupuurot ja sitten käydään haudalla laittamassa siellä vähän entisaikojen mahti ihmisille, mitkä eivät ole enää keskuudessamme, ja sitten koko perheen joulupäivälle. Niin, ja sitten vielä illasta sitten varmaan, tai no en mä tiedä missä vaiheessa sitten avataan niitä lahjoja. Mullahan nyt ei toi lahjatilanne nyt on semmonen, että ei enää muutamaa vuoteen enää tässä iässä nyt sen ihmeellisempiä tuu toivottua. Mutta joskus on käynyt niin, ja mä tuun kertoa niistä tässä. Ja mun pitää myöskin siitä syystä pikkasen sitten myös säästellä tässä, että kun mä kerta tiedän, että tuossa olisi toi 1900 tilaa ja aika lähellä, niin mä koittasin tehdä spesiaalin, mutta nyt mä laskin sen, että kun mä ostin noi paketit, niistä tulee takaisin jonkin verran, koska tuossa oli todellakin kaikki mun käteinen raha, että ehkä mä saisin sen tehtyä, koska mun oikeesti kaikki rahat on kiinni näissä Movembereissä täällä. Ja mä muistin, että mä ostin näitä niinku rahalla 650 tonnia, niiden arvo on niinku tuplautunut niistä siitä, että on joku 1,5–1,3 milliä näiden yhteisintä, että huhu. Mut ne on siellä ja mä en oo niille tekemässä mitään. Ui, on ne kyllä hienoja nää animaatiot, mut eikös mullakin oo sitten kunnon ihkot animaatiot täällä. Pistän teille lumisadetta niinku siihen silmien eteen koko videon ajaksi. Mut joo, siis ideana oli tehdä siis silleen, että kun tämä on elämäni 18. joulu, niin katsoa sen perusteella niin kuin per vuosi, että mitä siitä tuli siitä kyseisestä vuoden joulusta näin ensimmäisenä mieleen. Ja ensimmäisestä joulustahan mulla ei ole mitään muistikuvaa, niin en mä voi oikein kertoa niistä mitään. Mä vaan muistan sen, että olen nähnyt kuvia niistä, että niissä oli paljon semmosia erilaisia ihmisiä niin kuin ylipäätään paikalla siellä, koska maailma nyt tunnetusti on muuttunut aika paljon tästä viimeisestä vuosituhannesta, niin ja sama juttu pätee seuraavankin, että vuonna 99, niin ja ihmiset niinku, vaikka ne on samoja ihmisiä sitten vielä suvussa ja näin ollen, mutta kutsuja, niin ne on itsessään myöskin, olemme kaikki hieman erilaisia kuin mitä siihen aikaan. Ja vaikka mä en siitä sen ajan tunnelmasta mitään muista, niin tuntuu siltä, että ehkä siitä ainakin osan haluaisi kokea vielä uudestaankin. Sama pätee myös seuraavaan vuosituhannen ensimmäinen joulu 2000. Ei mulla ole siitäkään mitään. Nämä kaikki ensimmäiset joulut, niin ne oli mummolassa vietettyjä ja kaiken kaikkiaan niin en ole kuin kolmessa eri paikassa joulua mahdollisesti viettänyt. Joko ihan kotona tai sitten mummolassa tai sitten yksi paikka, mistä kerron myöhemmin. Mulla on vuodelta 2001 sitten, kun mennään tähän, niin jo yksi lahjakokemus. Semmonen hirvittävän kokoinen merirosvoro-laiva, joka säilyi pitkään itse asiassa. Mulla ei muistan sen, koska se todellakin säilyi niin pitkään. 85 ei tullut kyllä tähän mennessä ihan kivasti jo. Mutta niin, siinä iässähän ne oli ne, kun oli vähän semmonen naivi, erittäin naivi pikkupoju, niin ei siinä oikeastaan siinä edes vielä mieti joulusta mitään muuta kuin, että ai niin siellä saa lahjoja, hihihi. Mut se käsitys nyt on siis tunnetusti sitten muuttunut pikkasen siitä.
se oli 2001. 2002, ihan sama juttu. Ei mulla ole vieläkään ole kunnollisia muistikuvia. Se vaan tapahtui ja sieltä tuli jotain leluja ja kaiken näköistä. Mitä niinku sen ajan semmonen perus pikkupoja voisi niinku halutakin. Että siihen aikaan, jos jotain osas lukea, niin ne oli näitä lelulehtien mainoksia. Tai siis näitä lelukauppojen mainoslehtisiä, kyllä te tiedätte. Mä mun kertoo teille hyvän tarinan tässä, kun menee tuohon vuoteen 2003, mistä mulla ei ole vieläkään mitään muistikuvia, niin koko viime vuodesta, siitä lähtien kun mä sain 100 tilaajaa täyteen, se oli lokakuun alussa 2014, niin sen jälkeen päivämäärä, milloin mulla oli vähiten näyttökertoja per niinku yksi päivä, niin oli jouluaatto. Se oli niinku hikiseen 300, mietin, että näin se just pitäskin mennä. Mä pakettit, ne ei oo kyllä oikein häikässyt tähän mennessä, mut ei se oo mulle edes se pääasia tässä. Sitten 2004, tästä mulla itse asiassa olikin jo jotain. Joo, mä kysyin mutsilta tässä, niin se oli kyllä ihan silleen, että miten hirvittävää meininkiä oli silloin ollut. Siis oli tullut hirveä kasa jotain veronpalautuksia jostain, ja sit siinä tuoksinnassa, niin mä olin vaan katsoin jotain lelulehtiä, ja olin kyllä niin kehittymätön siinä vaan ruksin kaikkialla, että joo, mä haluun ton, ja siis se oli ihan järkyttävää, semmoista ei kyllä toivottavasti ikinä enää tapahtuisi, koska se on ihan järkyttävää toimintaa semmonen, että tulee hirveä kasa jotain veropalautuksia, kaikki menee johonkin perhana jouluostoksi. Vaikka mä kyllä muistan nyt, että siellä oli jotain semmosia vähän semmosia tavallista kuulimpiakin lahjaa siellä seassa, niinku semmonen alkeellisen tyyppinen Guitar Hero -kitara, mikä nyt ei ollut oikeastaan edes sen tyyppinen, mutta se vähän muistutti sitä. Ja sitten kun on semmoset rumpusetit, mä muistan kyllä siihen aikaan oli kyllä semmoista vähän musiikillisempaa meininkiä niissä lahjoissa. Oho! Saavuttanut huutokaupparajan, okei. Sitten mä varmaan tungen näitä kokoelmaa tässä, mutta ja se teki vielä huonoakin sinällänsä silleen, että ei tossa iässä, mitä silloin 2004, 6-vuotias. Ei silloin voi niinku oikeesti vaan antaa niinku tosta noin vaan mitään. Siinä se hidastaa kehitystä silleen, jos lapselle sanotaan silleen, että saat kaiken ja tälleen näin. Ei se ole hyvä, pitää oppia pärjäämään. Mut 2005 joulu oli poikkeuksellinen, kun se oli eka kerta, kun oli kotona. Ja mulla oli silloin semmonen kauhistuttava kurkkuangina. Kauhea semmonen tulehdus niin ei voin oikein tehdä mitään. Ja se joulu muistuu siitä, että mä sain silloin PS2 joululahjaksi. Siinä oli paljon pelejä ja se vähän niinku muutti sitä koko skenaariota silloin, että mikä oli ollut se juttu. Että sitä ennen oli vaan ollut jotain leluja ja näin. No nyt on joku PS2, hoi! Kyllä te tiedätte sen tuntee siinä. Vaan 200, oho. Kyllä ne menee 300. Ai niin joo. Ja PS2 lisäksi muistuu siitä, että se oli viimeinen joulu, kun täällä kävi siis joulupukki. Kyllä te tiedätte näitä ostettuja pukkeja näin, olen pitänyt tästä vähän höpöttää enemmänkin. 2005, joo. Ja se meni silleen, että vaikka mulla oli, mä kuulin just juttua sit, mitä mä en todellakaan itse muistunut. Mä olin kuulemma, vaikka mulla oli ollut se kurkkuangina, niin yrittänyt laulaa sille pukille vaan ihan hulluna siellä 7-vuotiaana silleen, että silloin oli jopa kiire lähtee jo, no en mä tiedä. Mä katsoin sieltä kuvia silleen, että joo, tuossa on tommonen kiva, tommonen vanhanainen kello vasemmassa kädessä, joo, nyt on kyllä semmonen kunnon peruspukki kyseessä. Mut joo, se oli viimeinen kerta, kun tuli pukki käymään, ei oo sen jälkeen käynyt enää. Ihan vaan hyväkin juttu, koska sit siinä kävi sitten tiettyjä juttuja siitä. 2006 joulu oli sitten erilainen. Se oli ensimmäinen semmonen akuankkajoulu, tai muistat, että mä puhuin joissain aikaisemmissa back openingissa siitä, että miten mulla tuli kerättyä noita akuankkoja aika paljon tossa kauan aikaa sitten, ei nyt enää kuitenkaan, mutta siis siihen aikaan, niin se oli ensimmäinen, milloin alkoi tulee näitä kovakantisia kirjoja joululahjaksi, mitkä oli siis ihan posseja kaikki, koska ne oli niin huikeita. Ja mä muistan vielä sen joulu, niin se oli mummolassa ja se oli tehty silleen, että pukki ei ehtinyt tulla käymään, niin tontut oli jättänyt lahjat tohon terassille pihalle silleen ovelasti. Joo. Mut sitten kun tullaan tuohon 2007 jouluun, niin kun avataan tää seuraava paketti tästä, niin se muistuu siitä, että no ei silloin ollut oikeastaan mitään muistamista, se oli vaan niitä akuankkoja vaan lisää. Se oli oikeasti ne vuodet siitä 2006-2009 pelkkää akuankkaa, mitä mulle tulee mieleen niistä jouluista.
pari 84 sieltä. Molemmista mulla on Movemberi kokoelmassa näistä, mutta sitten taas niin kaikilla on ollut joskus semmoinen hetki, kun milloin joku on sanonut teille, että ei sitä joulupukkia ole olemassa. Sitten on silleen, siis ei kukaan oikeasti usko siihen, mutta silti kun joku sanoo sen silleen päin naamaa ekaa kertaa, niin varsinkin jos tulee jommalkummalta vanhemmalta, niin kyllä se on aika karu, vaikka silti tietää, että no ei, eihän sitä nyt olekaan, mutta silti on joulupukkia. Mutta se oli oikeastaan se tarina sitten joulupukista, ja palataan joulupukkiasioihin vuodessa ja paketin kohdalla 2011. Mutta mä jatkoon tästä 2008, ei tuu siitä oikein mitään menee. Kelataan, ohitetaan animaatio, ei tää oikeesti hyödytä mitään. Se on vaan tunnetta siitä, että pomppii. Ja paljon on ehkä pomppinut kuitenkin, mutta toivotaan, että se on vain sellaista tunnetta siitä, että pomppii! Mä en ikinä muista, kun mä alan vaan myymään näitä sopimuksia tänne. Se juttu, mikä muistuu tässä mieleen, mitä mun tämmöisessä joulupack-openingissa pitäisi tulla sitten kysymään katsojilta, että mitä te saatte joululahjaksi, mitä te ajattelette, että mikä on joulussa tärkeää. Mä oon silleen, mulle tietysti ihmin selviä nää vastaukset avataan. Kyllä mä ymmärrän sen, että lahjat on joillekin vielä semmonen, että joo, joulunahan tulee lahjoja. Ja se just oli idea näissä paketeissa. Mä unohdin muuten sanoa tohon videon alkuun, älä nyt ala myymään sitä, niin unohdin sanoa tohon videon alkuun, että aivan niin, että tässä nyt on ideana sitten se, että mitäs nämä sitä paketeista on sitten EA antamassa minulle ihkusti joululahjaksi. Tää, no, se olisi ollut semmoista perusfraasia, mutta silti semmoinen vähän erilainen, koska tän kuitenkin on tämmönen back opening. Musta tuntuu, että Brandon Brasti on tän pelin ultimaalinen joulupukki. En tiedä, oli vaan oma mielipide nopeasti. Niin se edellinen paketti oli jo 2009, mutta nyt päästään taas asiaan. 2010 joulu oli mulle sitten, kun oltiin nyt Akuankajutuissa päässyt eroon, niin oli ensimmäinen jääkiekkopainotteinen joulu. Sitten se alkoi tässä nyt vähän sitten menee jo tänne lätkäkiinnostuksen suuntaan sitten enemmän vasta tossa iässä Vancouverin olympialaisten jälkeen. Johti siihen, että miksi mä nyt en ole niin hyvä itsessään pelaamaan niin kuin oikeasti sitä peliä, vaan sitten vaan jotain tämmöistä videopeliä. Surullista, viulut. Mutta siinä joulussa oli erikoista se, että mä en ollut kotona tai mummolassa. Oltiin Tahkolla, siellä laskettelukeskuksessa. Mä muistan, että varmaan joissain back openingissa mä olin kertonut, oi, kato Marion Hossa, se maksaakin jotain. Käsittämätöntä, uskomatonta. 7 000, hoi, hoi. Muistan, mä sain siinä kesä back openingissa Marion Hossan, silloin se kokonaan, se oli vielä joku 90, että se maksoi paljon enemmän, vaikka se oli kesää vielä. Joo, silloin NR 15, käsittämätöntä. Mutta siis, silloin Tahkolla, että se oli silleen erilainen juttu kokonaisuudessaan. Pitäisikö pistää Hossakin vähän pakko pistää. Niin. Mut siinä oli niissä sen vuoden jutuissa, niin oli erikoista se, että mä olin ekaa kertaa kiinnostunut niissä nuorten MM-kisoissa, mistä tulee video. Ja katsokaa ihmeessä, kun teillä on nyt Yleltä mahdollisuus katsoa niitä nuorten MM-kisapelejä. Mä tein sit kyllä video, mutta siis mä muistan sitten sen joulun jälkeisen ajan sitten uuden vuoden aikoihin. Siellä kun kattoo keskellä yötä tästä Suomi-Venäjä puolivälierää. Ja sit se tulee se perhanan Kuznetsovi, se tuntui niin silleen jysäyttävältä, kun siinä vaiheessa vielä välitti oikeesti, mitä niistä lätkäpeleistä tulee tapahtua, kun oli vielä ihan tuore siihen. Se tuli vasta se analyyttinen näkökulma tähän lätkään, tuli vasta muutama vuosi myöhemmin, milloin huomasi näitten MM-kisojen todellisen arvon ja sitä kautta. Mutta nuorten MM-kisoilla on oikeesti vielä paljon arvoa, vaikka siellä ei ihan Jenkeiltä ja Kanadalta ihan ne kärkijätkät sinne kuitenkaan pääsee, ehkä muiltakaan sitten joskus, mutta se oli niin surullista, kun se Kuznetsov hoiteli sen homman siellä keskellä yötä. Se on, jos se tekee sit jännän, kun katsoo niitä nuorten MM-kisoja keskellä yötä, niin se olisi, ei. Se oli kyllä musertavaa. Tulee tästä mieleen, no siitä tietysti taas muistaa jouluista kaikki huonot asiat, mutta ei, se vaan liittyi siihen, että miten tunteellinen juttu siihen liittyy, että kun oli ekat nuorten MM-kisat, mitä jakso kunnolla seurata, ja ne tuntui oikeasti silleen, että miten viihdyttävää tämä peli on, ja sitten pysty katsoa sitä peliä sille oikeasti. Mä en pysty siihen enää, koska mä oon nyt niin paljon vanhempi ja niin paljon analyyttisempi näissä jutuissa, mutta siihen aikaan niin kyllä se vaan oli aika. 2011 joulu. Suomi oli voittanut maailmanmestaruuden, no sen siinä ajassahan se tuntui silleen, että mä olin kotona. Ja oikeastaan tässä oli ollut vain kaksi kertaa, kun mä olin ollut kotona tässä. 2011 muistan siitä, että silloin tuli PS3 joululahjaksi. Mä olin kertonut tästä
jo jossain 500 tilaajan spesiaalissa oisko ollut. Ja lätkähanskat tuli. Niitä on mun vieläkin. Oikein kunnon H-varusteita oikein. No kyllä mä silloin uijilla kävin siihen aikaan. En nyt enää niin paljon, mutta... Se oli se juttu siinä, että silloinkin katso niitä nuorten MM-kisoja siihen aikaan. On nää paketit kyllä paskaa, mutta... Siihen aikaan, no... Tietysti mä tiesin tää etukäteen kuitenkin. Mutta siis siihen aikaan niin... Kattois tää Suomi-Ruotsin välierää. Niin se oli taas sama juttu. Samankaltainen hirveä pettymys se, mutta kyllä se oli jännä se peli. Kyllä sen täytyy myöntää. Voi sanoa, että parhaimmat jääkiekkopelien katselukokemukset tulee jostain syystä nuorten MM-kisoista. En mä tiedä mikä siinä on, mutta ne on vaan niin viihdyttäviä pelejä loppujen lopuksi. Sitten kaikki kyselee, no mitä sitten tota... Miksei tota sit esimerkiksi jotkut Suomen juniori A pelit oo sit mukamas niin mielenkiintoista. No siksi, koska ne ei osaa sen mitään verrattu noihin, mitkä on noissa kisoissa. Oon mä käynyt katsoa paljon IFKin A-junnujen pelejä siellä Elisa-areenalla, mikä on sen Nordiksen alakerrassa siellä, missä ne pelaa. Niin on nekin ihan silleen niinku vauhdikkaita, mutta ei niillä ole kiekkokontrollia siellä. Siis sentään näillä pysyy kiekot lavassa ja ne vetää huikeita veivejä siellä vaan. Menee päädystä päätyyn. Se on se huikea juttu. Mut se oli se 2011 joulu ja... Sitten, niin joo, se mun piti muistaa, että 2011 oli mun piti mainita niistä pukeista, että se oli eka kerta, kun mä pääsin pukeutumaan joulupukiksi ja jakelee jahloja. Mä oon tehnyt sitä viimeiset 4 vuotta tässä. Ehkä tänäkin, tai huomenna, tai videon näkökulmasta tänään jo, niin pääsee taas pukiksi. Mä oon jotenkin ihan elementissä siinä. Multikin sanoi, että pitäisikö mun oikeasti ryhtyä semmoisessa kunnon kierteleväksi pukiksi, joka ottaa rahaa niistä keikoista. Se olisi kyllä helppo rikastumiskeino, ainakin tämmöisessä lähiössä, missä mä asun. Ja se oikeastaan, sillä on ironinen syy sille, että miksi mä oon siellä pukkina, on se, että mä oon nuorin paikallaolija. Silti yhä. No mut se on johtanut just siihen, mitä joulumerkitys on sitten muuttunut, koska 2012, se seuraava vuosi, kun mä olin toista kertaa pukkina, niin silloin oli ekaa kertaa semmonen, että ei mulla ollut oikein enää mitään joululahjatoiveita. Niin kuin mulla oli yleensä sitä ennen. Viimeisten 3 vuoden aikana ollut, 4 vuoden aikana mitään semmosia, mitä oikeasti toivoisi jouluna saavan. Kun se Akuankka-kirjojen keräily vähän lopahti. Eikä lätkässä nyt sinänsä voi mitään olla. Niin 2012 joulu sitten seuraavaksi oli just semmonen. Et kyllä tässä on semmonen ihan selkeä kehitystarina huomattavissa. Ja se oli just sen takia kiva olla siellä pukkina niiden aikuisten kanssa, kun nekin on mukana siinä, mitä mä tein, ja sitten mä oon täysillä mukana siinä, mitä mä tein, ja yhtäkkiä siitä tulee yhteisöllinen joulu. Ja se on se, mikä siinä joulussa on nykyään se pääajatus, ennemmin kuin ne lahjat. Te ootte kuullut tän joiltain filosofialta varmasti aiemminkin, mutta... Kyllä mä siihen pystyn siinä, missä muutkin. Siis jaaritteluun. Mutta semmoiseen jaaritteluun, jolla on jonkunnäköinen painoarvo. 2012. Niin, oli mulla yksi semmoinen lahja, mikä oikeastaan sysäs sen. Sysäs mun tiettyä jääkiekkotietämyskehitystä. Niin mä sain semmoisen, mä en muista kuka sen kirjoitus oli. Mä en ole lukenut sitä vähän aikaa sitä kirjaa, mutta siihen aikaan mä kyllä luin sitä aika paljon. Oli tämmönen jääkiekon tekniikkakirja. Se on niinku, että siinä kerrottiin niinku kaikki nämä laukaisutekniikat ja mitä sisältyy niinku pelaajan varusteisiin ja ominaisuuksiin, mitä on hyvä osata. Se oli ihan huikee se kirja, mitä se niinku sisälsi. Ja sit siinä oli takakannessakin just selitetty, että ammattipelaajatkin saa siitä enemmän tietoa niinku ominaisuuksista ja tämmöisistä muista, että mitä voi hyödyntää. Ja se oikeastaan lähetti sen kiinnostuksen siinä vaiheessa, kun mä olin 2011-2012. Se on niinku 2,5 vuotta, melkein 3 vuotta mennyt siitä, että mä olin katsellut niitä statsejä. Te tiedätte. Perustilastot. Maalit, syötöt, pisteet, plus minus. Onpa siinä kyllä paskatilasto, mutta kaiken kaikkiaan, niin se aloitti sen kehityksen, että mä ennemmin se, mikä just näissä NR:issä on tärkeää, koska sitä ennen mä olin oikeastaan kattelut vaan näitä kokonaisuuksia, mitä pelaajilla on. Ei niiden yksityiskohtaisia ominaisuuksia. Niin kuin tekin varmaan pystytte samaistumaan tässä NR:issä siihen, että no otetaan se, jolla on paras kokonaisuus sieltä ja näin ole. Kun ei se ollut se syventynyt se ajattelu siinä vaiheessa, mutta kun se kirja oikeasti oli niin huikee, niin sit siinä tuli pikkuhiljaa, se meni semmoiseksi, mennään 2013 jouluun, missä ei ollut oikeastaan mitään muuta ihmeellistä, kun mä olin vaan pukkina siellä taas. Niin 2013 jouluun mennessä, voin sanoa tänne, niin se oli just aloittanut sen kehityksen siihen suuntaan, että
mua kiinnostaa enemmän nykyään lätkäpelaajilla niitten ominaisuudet. Ne mitä ne pystyy tarjoamaan sillä kentällä. Millaisia pelaajia ne on. Ja mikä on ehkä sitten, millaisten seurausten tai tämmösten tapahtumien kautta on tultu siihen tulokseen, että millaisia pelaajia ne on tällä hetkellä. Ja siksi mua kiinnostaa paljon enemmän nykyään esimerkiksi se, että kumpi pelaaja on nopeampi kuin tuo toinen pelaaja. Ja siksi tää on yhä addiktoiva tää NR-peli, koska tässä niitä pystyy vertailemaan silloin helposti. Se ei ole täydellinen se systeemi, mutta se on ylivoimaisesti paras mitä muualta voi saada. Koska nimenomaan tää on ylivoimaisesti laadukkain jääkiekkosimulaattori, mikä markkinoilla on. Ja siksi mulle ne statsit on vaan niin hui. Mä voisin kohta niinku alkaa vaan niinku latoa jotain legendavideoita ulos, koska mä oon tehnyt niitä joku 70 yli tähän mennessä. Ihan vaan sen takia, koska mulla on resurssit tehdä erilaisia legendoja. Se on just mitä niissä legendoissa kiinnostaa. Mikä oli niissä semmosia poikkeuksellisia ominaisuuksia, mitkä erottaa ne muista pelaajista, että niistä tuli legendoja. Voi useimmille kuulostaa semmosilta, että mitä helvettiä tässä yksi ääjä selittää täällä, kun eikö tässä ollut tarkoitus avata näitä paketteja, mutta se on se juttu, mikä ajaa mua tässä pelissä eteenpäin. Ja siksi, että miksi mä jaksan yhä tässä iässä, vaikka mä nyt oon tämmönen analyytikko ja lukiossa pitkä matikka menee aika hyvin, niin silleen, että mitä mä täällä niin kun pelaan tätä perhanan peliä ja tein jotain YouTube-videoita siinä suhteessa. Ei siinä ole mitään järkeä itsessään, se on vaan kivaa. Mitä tulee myöskin tuohon 2015 jouluun, kun mä kerron nyt tästä nykyisestä joulusta ja mitä nyt on tullut, niin miksi? No siksi, koska se on vaan kivaa ja sitä on kiva tehdä ja ei se ole välttämättä järkevää ja niin ehkä kannattaisi tehdä, mutta silti. Mulla on resurssit tehdä niin. Mulla on tässä PS4, mulla on NHL-16, mulla on mikki ja mulla on Elgato. Joten mä voin. Ja tää on kivaa. 2014 joulu poikkeuksellinen siinä osin, että mä en ollut kotona, mä en ollut tahkolla, mä en ollut mummolassa. Mä olin tädin luona. Se oli pakko sanoa tuossa nuorimman tädin luona, mikä oli muuttanut uuteen kotiin. Siellä oli kyllä tosi kiva joulu itse asiassa. Mä olin taas pukkina siellä tietysti, mutta siinä oli jotain erilaista ja se oli paljon kivempaa sinänsä. Ja yhä koko ajan kaikki siellä on enemmän aikuisia. En mä tiedä, tulee sit pukin roolista sitten ehkä ensi vuodelle tai tulevina vuosina voi olla ehkä vähän hyödyllisempää, koska on 2- ja 4-vuotiaat serkut, mitkä varmaan jonkinlaista pukkia voisi saattaisi kaipailla lähivuosina, mutta siinä on sitten se, että minähän tekisin sen ihan suhteilla semmosia keikkoja, ettei tarvitsisi maksaa mitään. Koska ne parit pikkunapperot nyt on niin erityisiä. Menipäs tää nopeasti, oikeesti ollaanko nyt tässä vaiheessa jo? On kyllä tullut pikkasen jaariteltua tässä, mutta joulun kunniaksi, hehe, 2015 joulu. Joo, nyt kun ollaan tässä 23. päivässä kello 13.48, niin ei tästä joulusta vielä itsessään. Mä kyllä tiedän, miten tää tulee huomenna suunnilleen menee, mutta tai siis tänään tän videon näkökulmasta. Mutta yksi juttu, mikä tässä joulussa on ollut ihan poikkeuksellista, on ihan uudenlaiset viihteelliset kokemukset. Ja mä puhun nyt maailmanlaajuisesta ilmiöstä, joka kulkee nimellä Star Wars Episode 7, The Force Awakens. Mun pitää tähän videon loppuun jaaritella tästä ihan huolella, kun tää on tää vika paketti tässä. Yksinkertaisesti, ei oo paras leffa, mitä mä oon nähnyt, mutta ylivoimaisesti paras elokuvan katselukokemus. Mä oon sen 2 kertaa käynyt kattoa molemmilla kerralla niinku siis koska tämänkin pitää paljastaa tässä, että sen lisäksi, että mä tein näitä lätkähommeleita. Mulla oli joskus ne akuankat kiinnostuksia, mä tiedän niistäkin vielä aika paljon. Sitten on myös se, että mä oon myöskin aika kova Star Wars-fani siihen päälle. Ja mä muistan silloin, kun edellinen leffa oli tullut, episodi 3, 2005, niin sitä oli 10 vuotta aikaa. Mä olin silloin 7V. Mä muistan, mä olin kyllä kattonut sen silloin 7V, mutta en mä tajunnut siitä mitään. Näyttää se hienolta, mutta ja sitten kun katsoin ne muutkin, ne ensimmäiset, niin ei siinä ollut semmoista niin kuin löytämisen tunnetta siitä, kun VHS:llä oli ne originaalifilmit, alkuperäinen trilogia, DVD:llä noi uudemmat, mitkä kaikki kattoo niin nuorena ja silleen, että ei niistä saa sen enempää sitten myöhemmin mitään kokemuksia tässä ajassa, kun niitä alkaa katsoa. Kun mä tiedän täysin, mitä noissa tapahtuu,
Enkä mä ymmärtänyt niitä silloin, kun mä ekaa kertaa näin ne, niin ei tossa on niinku siis... Mutta nyt, uusi, kokonaan. Mulle se kaikki hypetys oli sen arvosta, joten sitä ei voi enää siis kutsua hypetykseksi siis, koska se oli sen arvosta. Mä muistan, mä olin muutama kuukausi tossa aikaisemmin käynyt katsoa esimerkiksi Terminaattorin. Niin siinähän se kaikki sen elokuvan kaikki juonenkäänteet oli kerrottu jo siinä trailerissa. Se on aika paha tapa nykypäivän elokuvissa, mutta siinä, niin ei, siis niin paljon yllätyksellisyyttä, niin paljon semmoista, ei tiennyt mitä tulee tapahtumaan, ja toisellakin kerralla se oli niin huikea se katselukokemus, vaikka ties ja mitä siinä tuli tapahtumaan. Ja se oli myös eka filmi, minkä mä olin ikinä käynyt katsoa toista kertaa teatterissa. Joten nyt ihmetellään tämän viimeisen paketin kanssa, että minkälainen arvotuksellisuus täältä tulee, kun mä skippaan tänne. Strait, Pero, Silväpäri Kolikoski. Että tämmöttiin. Mutta joka tapauksessa niin pitää muistaa tästä vielä se mainita, että joo, jos se Star Warsin niin jotenkin liittyisi tähän huttiin, niin millaiset mun reaktiot olisi silloin? Pistetään noin tuosta kokoelmaa ja sitten pikamyydään tää ja se oli siinä. Ja mulla on tarpeeksi rahaa tehdä 1900 lainuspesiaali. Uhuu! Mut siis kattokaa nyt täällä kaupassa, kun on toi 25 tonnin paketti tossa noin. Niin mitä jos siinä olisikin ton näkönen? Se 20. Siis mä ostasin ton ihan saman tien. Tai sit jos se näkyis vaikka isompana niinku tossa. Mun pitää muistaa, että tää nyt on vähän kopioitu S7 Hacksworthilta, joka tekee näitä uskomattomia bännereitä, mutta siis miettikää tommonen bänneri hutissa. Mä voisin puhua tosta uudesta Star Warsista ja kaiken kaikkiaan niinku vaikka tuntitolkolle. Mä voisin tehdä vaikka 10-tuntisen podcastin siitä. Ottaa vaikka tuolta yhden pelikaveri, mikä nyt on tuolla EASL-säkin, ottaa sen messi ja tehdä semmoisen kunnon ylistysvideon. No ei se olisi pelkkää ylistystä kyllä siinä. Se olisi ihan kunnon arvio silloin, mutta en mä tuu tekemään semmoista, koska te löydätte niitä YouTubesta niinku jo kymmeniä. Ja mä oon kattonut ne melkein kaikki, mutta siis, joo, mitä mä oon tässä viimeiset päivät tehnyt? En oo videoita tehnyt, kattonut vaan tästä arvosta. Mut joo, semmonen on mun tämmönen joulu ollut tässä tähän mennessä. En huomiseltakaan odota sitten yhtään mitään, että jos yksi hyvät joululehmät, mitä voisi tulla mieleen, niin vaikka vähän muutamat uudet sukkaparit voisi olla ihan hyödylliset, koska ne kaikki muut tuossa nyt alkaa pikkuhiljaa tulee niihin reikiin koko ajan. Eikä niitä ikinä, jos sä menet kauppaan ostaa vaatteita, et sä nyt ikinä ajattele ensimmäisenä, että hei, niin pitihän niitä sukkia ostaa sitten sieltä. Joo, sukat, ehdoton joululahjatoive. Ai niin, yksi juttu, minkä mä olin saanut ennenaikaisena joululahjana, oli rajaton netti, eli se meinaisi sitä, että mä voisin striimaa loputtomiin, mutta en mä nyt vaan jaksa striimata. Mutta sen tuon 900 tilaajan giveaway-striimissä, niin se, siitä kyllä tulee striimiä. Mä voin silloin pelailla, mä muistan, että sain jonkun ehdotuksen spesiaaliksi, että pelaisin katsoja vastaan. Niin kyllä mä voin siellä pelata, rankkarikin soi kyllä ehdottomasti. Mutta tämmönen hauska tarinointi joulupack-oppinenkin ja May the Force be with you, voi vitsi. Mun pitäis kyllä laskeutua pikkuhiljaa maan pinnalle tosta huikeasta elokuvan katselukokemuksesta. Mut kaiken kaikkiaan niin hyvää joulua ja uudesta vuodesta mä nyt en tee erilaista videota. Mut nuorten MM-kisoissa teen ja mä nyt pukkaan tässä tän joulupyhien ajan nyt vähän tavallista ripeämällä tahdilla niitä videoita. Mut sen jälkeen se kyllä löystyy aika paljon, että kun noi kokoelmasarjat loppuu tossa loppiaiseen mennessä. Ja sit sen jälkeen katellaan, mistä kevät edes koostuu. Mut mä annan nyt tässä vaiheessa vihjeen 1900 tilaajan spesiaalista. Siinähän mä otan kaksi pelaajaa, joiden pelinumerot ovat molemmilla 19, koska tuo 900 tilaajaa. Siitä hyvä lähtee arvailemaan. Te kyllä arvaatte sen aika helposti tässä, mutta nyt päätetään. Ja viettäkää erinomainen jouluaatto, ja ainakin vielä osa siitä joulupäivästä. Ja toivottavasti katsotte tätä videoa vasta 26. päivä